Ossi, mennään ensin vähän viime viikkoon ja tuloksia. 3 tappioa ja viikko tietysti päättyi aika kauhealla tavalla Oulussa. Miten se on joukkueen kesken käsitelty? No on tässä käyty juttuja läpi ja totta kai meidän pitää parantaa, se on ihan selvä asia. Tuloksellisesti on ollut huono. Meidän pitää voittaa pelejä ja saada pisteitä ja ennen kaikkea panna oma peli kuntoon. Et siellä on hyviä juttuja, mutta me ollaan paljon käyty läpi nyt tämän viikon aikana. Et sinänsä tuli hyvää saumaa tämmöinen vähän löysempi jakso. Et meillä on vain yksi peli tällä viikolla, niin pystytään käymään asioita läpi niin henkisellä kuin fyysisellä puolella. Mitkä on ne suurimmat kehityskohdat siinä pelissä sun mielestä? No siis ylipäätään, että me ollaan kaikki sama sivulla ja pelataan ihan samaa peliä. Ja vähän niin kuin palataan juurilla ja kerrataan asioita ja se tekee hyvää välillä. Mitä se vaatii? Lähteekö se ihan yksittäisistä jutuista vai onko se semmoinen yhteinen päätös, että hei, että nyt puhalletaan yhteen hiljaa vielä paremmin? No siis jokainen henkilökohtaisesti tietysti katsoo peliä ja miettii, että mitä voi tehdä paremmin, mitä voi enemmän ottaa joukkoa. Ja sitten ylipäänsä joukkoina, viisikkoina, pakkipareina, niin käydään hommia läpi ja palataan niille juurille, että mikä on tehnyt meistä hyvän joukkoa silloin, kun me palataan hyvin ja saadaan voittoa ja saadaan vähän menestystä, että mikä se on se juttu. Yleensä kun on vähän heikompaa, niin mitä simppelimpää, sen parempaa. Kausi on tietysti pitkä ja paljon mahtuu ylä- ja alamäki. Millainen painoarvo tuolle viime viikolle laitettiin tuolla joukkojen keskuudessa? No oli se painoarvo. Totta kai, että siinä oli kovia pelejä ja hyviä mittareita meille. Loppui ikävästi ilman muuta Oulussa, että se vähän repesi se peli. Et meillä oli hyvä startti siihen, mutta sitten se vähän aukesi. Mutta me koetaan nyt ottaa oppia mahdollisimman paljon näistä viime ajoista ja suunnataan katseet tulevaan. Niin millainen tunnelma tuolla joukkojen keskuudessa nyt on? Hyvä, se on hyvä. Me tajutaan tilanne ilman muuta, että se vakavuus on siellä, mutta samaan aikaan niin ei se liian jännittämiseksi saa missään nimessä mennä. Et mun mielestä meillä on hyvä semmoinen klassinen työnteon meininki. Tuolla on ollut tosi hyvää treeniä alla ja kyllä mun mielestä näyttää hyvältä. Perjantai-ilta odottaa tuossa parin päivän päästä IFK vastassa. Ei taida olla parempaa paikkaa tavallaan semmoiselle kasvojenpesulle, jos niin voi tässä vaiheessa sanoa. Joo, tosi hyvä. Joo, todella hyvä peli saadaan varmasti IFK vastaan ja niiden hallissa, niin se on vähän pienempi aski, mä luulen, että sopii meille hyvin ja tosiaan niin se on kiva saada se peli tähän nyt eteen, että se on IFK ja muuta, että siinä on fiilistä muutenkin pelin sisällä ja hallissa ja niin poispäin, että se tulee olemaan meille hyvä matsi niin kuin taas ponahtaa takaisin jaloille. Tulee olemaan tosi kova peli, että ei siinä mitään, mutta me koitetaan alkaa nyt ammentaa niitä juttuja, mitä me ollaan käyty läpi tässä. Kiitos. Hyvä, kiitos.